Näitä kiinnostuksen kohteita hänellä oli ympäri maata, nämä luettelen kohta nuokin, mutta hänellä riitti siis kiinnostusta myös näihin peräpohjalla oloihin, vaikka tämä sen aikaisessa alossa oli Etelä-Suomesta katsottuna aika syrjäistä seutua, niin hän kiinnitti siihen huomiota ja hän huomasi, että tämä Tornion asema on onneton. Tornio oli luisunut alaspäin aina siitä 1809 vuodesta asti, jolloin vedettiin siis raja Tornionjoelle. Se merkitsi sitä, että Tornio menetti puolet kauppa-alueestaan ja ennen kaikkea kun siihen viereen perustettiin Haaparanta, joka saattoi käydä kauppaa Ruotsin eli käytännössä Tukholman kanssa ilman mitään tulleja. Torniolaiset ei voinut sitä enää tehdä, kun Ruotsista oli tullut ulkomaan. Haaparantalaisilla oli tässä valtava etu. Tornio ei ollut tuosta toipunut. Se 1800-luvun ensimmäiset vuosikymmenet kituu ja oli vaarassa taantua maalaiskylän tasolle. Tämä luultavasti jonkun verran sitten se lisäsi kannatusta sille, että uusi kaupunkikin olisi ehkä mahdollinen ja Keminhän siinä sitten katseet alkoi kääntyä. Sinänsä on kiinnostavaa, että kenraali Berg sitten lähetti kyselyn Oululanin maaherralle, niin kuin byrokratian mukaan virkatietä pitää mennä, ja pyysi siinä selvittämään erilaisia asioita, muun muassa Tornion vaarastamisen esteet. Torniolaiset itse oli toistuvasti puoli vuosisataa valittaneet Suomen johtohenkilöille samasta asioista ja taatusti oli esittäneet nämä samat perusteet, mutta ilmeisesti niitä ei ollut luettu, kun taas kerran kysyttiin. Mutta joka tapauksessa nyt alkoi tapahtua ja tässä on Oulun läänin silloinen maaherra Lavonius, joka sitten ryhtyi tässä nopeasti toimiin uuden kaupungin perustamisessa. Kysyi lausuntoja. Lausuntoja tuli Tornion maistraatilta, Kemin kruununvoudilta, Kemin nimismieheltä, Pohjanlahden merenmittaisen päälliköltä, joka tiesi näistä satamaoloista, ja joiltain yksityishenkilöitäkin, jotka oletettiin olevan tässä jollakin lailla sekä tietoisia, että joita se jollakin lailla koski. Tämä nimismies kannatti Kemin perustamista kyllä. Torniota olisi pitänyt siirtää lähemmäs Jokisuuta, että se olisi voinut menestyä, se nyt ei liity tähän meidän ongelmaan suoraan, mutta kyllä tämä Tornio-asia pitää koko ajan pitää mielessä, koska se on vaikuttanut asiaan vuosisatoja. Sitten tämä kruununvouti Wallenius, joka oli siis jo silloin muutama vuosi aikaisemmin tehnyt tästä aloitteen, niin esitti 3 paikkaa. Hän oli tietenkin edelleenkin sitä mieltä, että Kemi on loistava kaupungin paikka, mutta mikä kohta tässä? 2 näistä Walleniuksen 3 paikasta oli joen länsirannalla. Vallitusarvolla oli toinen, joka sitten kuulemma oli sopiva, jos tultaisiin joukkoja alaspäin, mutta ei niinkään sitten tultaisiin mereltä sinne päin. Kaikki tämmöistä se piti tietenkin ottaa huomioon. Toinen paikka, mitä tuolta länsirannan puolelta Kemijokea esitettiin, niin oli sitten Lukkarilan ranta vielä alempana Jokisuulla. Siellä sitten aidaksi todettiin muun muassa hankala jäänlähtö, joka vuosi muuttui nämä olosuhteet siinä, että jos satama avataankin tarpeeksi syväksi, niin seuraavan jäittilähen jälkeen se ei enää välttämättä olekaan niin syvä ja niin edelleen. Näiden sijaan sitten ylivoimaisesti paras paikka olisi Savosaaren niemi, jossa oli hyvä satamapaikka ja 4-metrisen syvyyden vaativat laivat pääsisi automaattisesti jo perille ilman, että mitään ruoppauksiakaan tarvittaisiin. Tietenkin tuossa sitten huomattiin, että jokivarren asukkaiden matka tänne olisi pidempi, kun siihen tuttuun kauppapaikkaan siinä kirkon luona tai Jokisuullakaan. Mutta sitten taas etelästä tulee vaikka simolaisilla, niillä on sitten lyhyempi matka Savosaarelle kuin mitä olisi ollut tuonne Jokisuulle. Pääasia oli se, että se olisi riittävän kaukana Ruotsin rajasta. Siltä oltaisiin
vapaata sen aiheuttamasta kilpailusta. Tässä siis viitattiin taas tähän Haaparanta-Tornion kilpailuun ja salakuljettajista, joita nyt sitten aina jo tuolloinkin esiintyi, eikä niiden valvominen ollut tuolla aikaisissa oloissa mitenkään käytännössä mahdollista. Ja mikä tärkeää, Kemijoen valuma-alue, joki, sen takamaat oli tosi laajat, vaikka olikin harvaan asuttuja. Rovaniemen, Sodankylän, Kynttilän seudut, joista sitten etenkin jos joki vähän perättäisi, että koskista pääsisi helpommin läpi, niin ne sitten olisi omiaan tätä suunniteltua kaupunkia pitämään elämää. Myös tämä merenpohjien tutkija, joka oli nimeltään Lönnström, kehu Savosaaren satama-oloja. Nimenomaan Ajoksen, Selkäsaaren ja Kuukan välillä tämä alue oli suojainen paikka, jonne sitten pääsisi jopa 6 metrin syväyksellä ulottuvat alukset. Ja ne, jotka vaatisivat 5 metriä, pääsisivät aika lähelle ja tosiaan 4-metriset rantaa asti, niin kuin tuossa jo aikaisemminkin Walleen myöskin mainittiin. Saaret oli tietenkin pieniä, muistetaan kun pojat, että tuo maa on noussut 2 metriä tuosta, mutta siitä huolimatta tuo Selkäsaaren Ajoksen välinen suojainen alue oli tuolla jo hahmotettavissa. No ymmärrettävää oli, että vaikka tätä Kemin kannalta esitettiin monia vakuuttavalta tuntuvia perusteita, niin nimenomaan tornionalaiset tätä vastusti. Heidän mielestään nimittäin tämä satama ei oikeasti ollut niin hyvä kuin väitettiin. Parempi paikka, parempi satama ja parempi kaupungin paikka löytyi sitten Maksniemestä. Ja se nyt tietysti näkyy tuossa kartassa aika hyvin tuo Maksniemi-karsikko, se kuinka se tuosta erottuu. Se ei kuitenkaan johtanut mihinkään jatkotoimiin. Ei se ainakaan niin suojainen paikka ole tämä lopullinen paikka. No näiden lausuntojen perusteella sitten läänin maaherra, joka kokosi nämä yhteen ja jonka sana tietysti painoi eniten, niin asettui kannattamaan nimenomaan Savosaaren niemen valintaa. Se oli lähellä maantietä, se oli riittävällä lähellä Jokisuuta ja sen laaja takamaa oli suuri etu, sen näki jo vilkaisemalla karttaa, sanoi maaherra. Ja tämä maaherran vastaus, jota olisi koonnut kaikkien alempien viranomaisten vastaukset, lähti senaattiin toukokuussa 1856. Tämä koko kyselykierros kesti vain vähän yli kuukauden, mikä osoittaa, että tosi nopeasti on toimittu varsinkin Venäjän vallan byrokratian mielessä pitäen. Asialla oli selvästikin jonkunlainen tilaus. No, asiaa vauhditti vielä se, että tämä kenraali Berg, jonka käsissä tämä asia sitten käytännössä kuitenkin oli, niin halusi itse tulla paikalle katsomaan, että minkä näköistä täällä nyt oikein on. Ja hän tuli tänne Savosaareen heinäkuussa 1856. Siitä on kirjoitettu jossain lehdissä niin, että hän oli kuulemma hyvin tyytyväinen tähän kaavattuun satamaan ja yleensäkin tuohon paikan kauneuteen, mitä hän tarkoittikaan, ja kehui sitten mahdollisuuksia sisämaasta tulevaan kaupankäyntiin. Tämä oli sen kannalta juuri sopivassa paikassa. No, tuon matkan jälkeen sitten hän antoi Oulun läänin arkkitehti Lindqvistille tehtäväksi piirtää kaupungille asemakaavan. Siihen kuului keskeisenä idästä länteen tai länsestä itään kulkeva pääkatu, jolloin olisi kokonainen 18 metriä leveyttä. Ja sitten lääninhallitus sai tehtäväkseen arvioida kustannukset, joita syntyisi sitten, kun pitäisi tänne nämä kadut avata ja tehdä myös yhdystie valtatielle. Oulun Tornion välinen valtatie nimittäin kulki Karjalahden itäpuolelta. Tästä tulee kartta kohta, se siis menee aika kaukaa tästä suunnitellun kaupungin paikasta. Se oli korjattava, siinä oli saatava myös Savosaareen suora tie.